No niin, tervetuloa tänne kanavalle. Nyt on kaksi sijoittaja Gurua paikalla. Merja Mähkä, tervetuloa. Kiitos. Ja Esa Juntunen. Kiitos. Ja teiltä on molemmilta tullut um, uudet kirjat. Merja, tämä on aina vain äänikirjana, tämä on viimeisin kirja. Joo. Pistäs vähän hissipuhetta siitä. Sijoittajaksi noin viidessä tunnissa täysin aloittelijoille suunnattu kirja, ähm, jonka mä oon tehnyt, jotta ihmisten ei tarttisi lukea yhtään sijoituskirjaa, että... Mä oon tota, äh, kirjoittanut aikaisemminkin sijoituskirjoja ja, ja sit mä tiedän, että jotkut ihmiset mieluummin kuuntelee ja, ja tota, sijoituskirjoissa tuppaa olemaan numeroita ja taulukoita ja sellaisia asioita. Ja mä ajattelin, että pitäisi olla sellainen kirja olemassa, jonka voi vaan kuunnella siinä samalla, kun tekee jotain muuta, että me ihmiset, jotka ollaan sijoittamisesta innoissamme, niin mielellämme kerrottaisiin niin aina kaikki mahdollinen, mitä siitä sijoittamisesta voi, voi kertoa, mutta mä oon huomannut, että Tosi moni ihminen ei halua kaikkea sitä infoa, että ne haluaa mahdollisimman vähän, ähm, ne haluaa vaan päästä alkuun, ne ei ehkä ole ihan varmojakaan, että haluavatko ne päästä alkuun, joten mä käyn aika paljon myöskin niinku ihmisten suostuttelemiseen siihen, että tämä olisi hyvä juttu tämä sijoittaminen, mutta kyllä mä oon sitä mieltä, että siitä viidestä tunnista löytyy niinku about kaikki, että, että pääsee alkuun ja sitten sen jälkeen kannattaa ehdottomasti kuunnella tai lukea Esan kirja. Joo, ja tämä huikea hissi oli, että sä käytät hissitematiikkaa sinne. Nythän tämä Suomen pörssihissi on ikävä kyllä mennyt kellariin tässä viimeisen vuoden aikana, mutta ideahan kai sulla, että niinku varallisuus nousee. Va varallisuus nousee niinku, äh, pikkuhiljaa, kun, kun, kun jaksaa olla hissin kyydissä. Et toki kirjassa kuvataan myös sitä, että hissi tulee joskus alas ja ottaa mm. takapakkia riippuen siitä, että kuinka paljon sitä riskiä nyt niinku, on. Ja tota, äh, mutta ei, ei, ei mulla niinku epäilystäkään siitä, etteikö tämä olisi nyt oikeasti hyvä hetki aloittaa. Että mä oon, aikaisemmat sijoituskirjat, ne on aina tullut ulos just semmoiseen aikaan, että on ollut vähän sinne, uh, että aika korkealla mennään, että, että, että ei ole, niinku se, ei ole niinku se, herkullisin hetki sanoa ihmiselle, että nyt kannattaa aloittaa sijoittaminen, ja, mutta nyt voi oikeasti aika hyvillä mielillä sanoa, että, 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 että niin kuin, aika, aikaa, niin sanotaanko, hyvän hintaista tavaraa on tarjolla. Joo, sieltä silloin, kun verivirtaa kadulla niin. sanotaan. Ja kyllähän se siis kannettu raha pysyy rahastossa, eli vaikka sen rahastojen arvo laskisikin, että se on kuitenkin silti säästämistä. On. Että, ja aika hajautuksella, johon voidaan palauta, niin tota, osittain pystyy tuota hanskaan. Mutta Esa, sulla on tätä, sitten kirjan nimi on tota, Viisas sijoittaja, tunne itsesi, niin onko tämä nyt sitten sillä että niin kuin, ajatus ei toimi ja sen lisäksi tota vielä sun tota, tunteet pettää sut vielä tuplana siinä. No aika pitkälti joo, että kyllä niin toi viisas sijoittaja sai alkunsa siitä, että mä olin tosiaan seitsemän vuotta kirjoittanut sijoittamisesta blogia, sitä omavaraisuushaasteblogia ja käytännössä siitä sitten tuli, että mä mietin, että okei mä haluan kirjoittaa kirjan. Ja sitten mä totesin, että okei, no sijoittaminen on hyvä aihe. Mutta sitten mä mietin, että niinku, mitä puuttuu suomalaisesta sijoituskirjallisuudesta. Et meiltä löytyy paljon just hyviä semmoisia lähtötason kirjoja, ja sitten löytyy just näitä, vaikka näitä gurukirjoja, just, mitkä käsittelee sit erilaisia sijoitus, sijoitustyylejä. Mutta sitten mä mietin, että niinku, käyttäytymistaloustieteen puoli puuttuu oikeastaan kokonaan. että niinku, jotkut kirjat saattaa silleen tosi nopeasti käydä se läpi, mutta sitten haluan keskittyä siihen ennen kaikkea. Ja siitä on ehkä se, en parhaat palautteetkin on tullut just niistä osista, mitkä on sitä käyttäytymistä on tiedettä, mutta muutenhan se kirja on puhdas osakesijoittaminen kirja. Just niin kuin Merjakin sanoi, että se ei ehkä ole semmoinen ihan täysin ensimmäinen, jos se ei niin sijoittamista tiedä yhtään mitään, niin riippuu ehkä siitä innostuksen tasosta ja siitä, että kuinka syvälle haluaa päästä, koska se tosiaan käsittelee osakesijoittamista. Joo, ja siinä on mun mielestä siis se tunteminen on sekä sijoittajatuntemusta että sitten kohteen tuntemusta ja sitten ehkä Merja sun kirjaa enemmän sitten tuota metodia, eli miten, miten säästetään. No ja. näin voisi ajatella, joo. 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 No, tuota, otetaan muutamia teemoja sieltä, no, no klassisen nyt sitten, että otetaan katsotaan mikä teidän mielipide on tuohon aikahajauttamiseen, mitä se on ja miksi se on ehkä, ehkä hyvä idea. Mä puhun aina kaikkein mieluiten niin siitä, että mitä mä teen, koska, koska <tosio> mä en ole varsinaisesti niin kun, ä, mikään toteemi, joka, joka tietää lausuvansa viisauksia, niin on helpompi sanoa siitä, että mitä, mitä mä teen itse. Mähän on niin fanaattinen ajallinen hajauttaja. Mun tasoisen sijoittajan ä, ei kannata ä, kauheasti tota, lähteä kikkailemaan. Ö, niin ajoittamisen kanssa, että mä oon ihan tota, mä, niin kuukausi, kuukausisäästäjä ja, ja nyt toki niin tällä hetkellä niin yritän koko ajan laittaa niin enemmän pörssiin kuin mitä, tota, kuin mitä niin kuin kuluneiden vuosien aikana, mutta, Mut. Eli pieni semmoinen ajatus on kuitenkin, että se aistit ja nyt, nyt tota No hiukan, asin, hiukan äh, joo, ennenpäs. mutta en, enemminkin se, se, lähtee niinku ehkä, ehkä niinku myös niinku kassan kunnosta, että kassa pääsi yhdessä vaiheessa äh, niinku vähän turhan suureksi. Ja, ja ongelma. Tot, kyllä se on, se, on, se on, näitä ongelmia. Samaan aikaan pörssi oli niinku tosi korkealla, niin oli, oli, niin kuin, oli hankalaa. Mä kattelin siihen kaikkeen, niin kuin, että otanko tähän metsärahastoja, otanko tähän kiinteistörahastoja, mitä tässä on oikein niin kuin tekisi ja näin. Ja nyt tämä, että niin kuin ollaan tultu alas, niin on, on niinku helpottanut, sanotaanko, sitä kassan -ongelmaa. Mm, miten se, sai, miltä tai kuulostaa, kuulostaa toi psykologisilta ansalta? <hysy> <hysy> Ei, kyllä mä, toi, mä itse toimin ihan samalla tavalla keskimäärin, että mä pyrin just joka kuukausi sijoittaa osakkeisiin ja etsiä aina sen nykyisen arvostustason mukaan niin kuin sit omasta strategiasta. Mutta sitten sen lisäksi, kyllä mulla on poikkeusajan strategiat, eli esimerkiksi kun tuli koronaromahdus, niin mä olin sit sillä että mä olin valmistellut neljä vuotta sitä, että nyt mä voin nostaa sijoituslainan. Et niin nyt kun tultiin näin kovaa kovaa alaspäin, niin ja sitten pankki ei antanut, koska mä oon niin nuoria, koska mä oon varallisuuden rakentanut nollasta, mulla on niin paljon normivelkaa, niin ei antaa sitä vähän katkera siitä, koska se olisi ollut hyvä aika. Et kyllä mulla on niin sellaisia selkeisiä erikoistilanteisia, niin sitten pyrkii laittaa enemmän rahaa, mutta muuten, aika joo, muuten tasaisesti kuukausittain. Joo, niin, rahoitusteoria sinänsä ehkä tätä aikahajatusta tunnusta niin ihan niin vahvasti kuin sitten tuota oikeata salkuhajautusta, niin voisi se nyt vielä ottaa siis teillä on varmaan niin kuin mullakin hajautettu salkku ainakin jossain muodossa. millä tavalla se, siis mainitsit, että on ihan ne asset en tuota niin kuin metsää ja ehkä kiinteistöä ja osakkeita ja maantieteellistä. Minkälaisia hajautuksia tätä löytyy sitten? Mun salkku on, mun salkku on kyllä niin kuin jokisen eväät. Että se, no se on ainakin hajalla. Se, se on hajallaan. Että, tuota, toi, ää, äh, siellä niin kuin, siis osakkeissa on, ää, äh, on yli puolet yhä, että mä oon yrittänyt sitä osakepainoa, osakepainoa niin kuin tai no, en osakepainoa, mutta siis suorien osakesijoitusten niin kuin määrää on, on niin kuin pyrkinyt tässä tota vuosien saatossa laskemaan, ja nyt se on pikkuhiljaa alkanut onnistua. Ennen se oli aina jotenkin liian vaikeaa. Et mä aina sanoin, että nyt mä ostan niin kuin tehokkaasti indeksiä, ja sitten mä kuitenkin menin ostamaan osakkeita, mutta musta on tullut vähän jotenkin kurinalaisempi tai nöyrempi ehkä. Äh, mutta edelleen on niin kuin, ö, yli on suorissa osakkeissa, joista Ö, yli puolet taitaa olla jenkeissä ja onkin johtuen siitä, että ne osakkeet on mennyt hirveän paljon paremmin. Ja tota, sitten on niinku laajasti rahastoja, joista niinku on, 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 on niinku vähän niinku joka lähtöön. Että, et mä kirjassa kirjoittaa jotenkin silleen, että niitä on niinku merimiehellä naisia satamissa, että vähän, vähän yhdessä just sun tos, toisessa niinku rahastoyhtiössä asiakkuuksia. Ja sitten on vähän mettää ja sitten on yksi sijoitusasunto, mutta siitä se on, se on vähän silleen, että mä en niin kauheasti välitä siitä asuntosijoittamisesta, niin se on, se on jäänyt siihen yhteen. Joo, mulla on tota siis, no itsellä tavallaan nyt mulla on jopa korkotuotteista saa korko. korkoja. mullakin niin. on korkoja. Niin, yes, yes, yeah, nekin muuten siis mulla, on tätä, mulla on semmoinen teoria, että kun meillä on invertoitu äh, yield curve, niin tätä, se kakkonen tippuu, kahden vuoden duraatio tippuu nopeammin kuin seiska, niin mulla on enemmän kakkosta kuin seiska. Tämmöinen huikea, huikea petsi tässä. Äh, mutta siis toi klassinen portfolioteoriahan sanoo, että se on niin kuin riskittömän koron ja markkinaportfolioiden välinen niin kuin kapen suora, mikä se on. Mutta tähän tota, Esa sullakin, se kävitti tätä Reidelian tota, alfaportfolien portfolioita. Tästä löytyy niinku että kaikki ei ole vaan niin kuin, tämän, sitä rahamarkkinariskiä, vaan tota. on, on, mahdollista myös tehdä tuottoja. Joo, joo, ja siis itsellä on aina ollut just sen takia, että mä oon sijoittanut osakkeisiin tosi pitkä opiskeluaikoina, osakepaino oli yli sata, koska opintolainat meni <laughs> sinne käytännössä. Ja nykyään sitten on osakkeita ja asuntoja, ja ne asunnot on tuosta samasta syystä, mitä mainitsin aikaisemmin, että sitten mulla on jotain, millä pankit suostuvat antaa lainaa, että se asuntosijoittaminen ei olekaan se oma juttu, mutta se on vain just se, että ne sitten aikanaan, aikanaan, toimii oikeasti niin kuin vakuutena lainalle mutta muuten niin mä sanoisin, että itsellä osa, osakkeet tulee varmaan aina olessa, koska nuoresta iästä jotenkin johtuen, niin tietysti riskinottokyky ja halu on myös huomattavasti korkeampi. Et se on myös yksi niistä syitä, mikä takia tällä on. Ja tällä hetkellä varmaan alkaa, Briteis mulla itse asiassa eniten, koska minulla mulla on työnantaja ja työnantaja sen osakkeita paljon, brittiläinen vakuutusmeklariyhtiö. Ja sitten sen lisäksi on jenkeistä jonkun verran, mutta Suomessa on nyt paino noussut just tämän takia, koska kurssit on laskenut niin paljon, niin mä oon selkeästi sitten allokoinut, allokoinut rahaa huomattavasti, etenkin Helsingin pörssin viimeisen puolen vuoden aikana paljon. Joo, haluatko sä tuon Alfa-portfolion selittää vai? Selittää, mä? No, sä voit selittää. <laughs> Joo, eli siis Ray Dalio on tämmöinen Bridgewaterin perustaja, ja erittäin fiksu kaveri useita miljardeja omistavan tuota, kaveri, niin tota, sillä oli tämmöinen teoria, että tota, se ei riitä, että sulla on niinku riskitön korko ja tavallaan toi hajautettu markkinaportfolio välinen, vaan on mahdollista ostaa asetteja, joiden tuottoprofiilit eivät korreloi keskenään, eli, ja ne silti tuottaa odotettua tuottoa omalla, omassa maailmassaan. Siis tyyliin voit vaikka sijoittaa raaka-aineisiin ja, sitten ja sitten tavallaan ne, ei välttämättä korreloi raaka osakesyklin kanssa, kunhan ne molemmat on tehokkaita portfolioita ja niiden niillä on positiivinen odotusarvo, niin sillä tavallaan se voi olla tehokkaampi portfolio kuin vain pelkkä yleisindeksi. Joo, ja historiallisestihan se on toiminut hyvin just, just Bridgewaterille, mutta just, etenkin mun mielestä viime vuodet on ollut tosi huonoja, niin kuin poikkeuksellisen mm. huonoja, mutta se on varmaan just se, koska olot on ollut myös poikkeuksellisia, niin tuntuu, että niin kuin moni, moni ennäs perinteinen lainalaisuus ei tunnu toimivaan enää. Niin, ja riskitön korku kun on nolla niin ja lähtee nouseen, niin se on ihan mahdotonta tehdä tota, sitten niin kuin muuta kuin tappiota. Että se tavallaan on sitten negatiivista alfaa ihan varmasti. Mutta nyt ollaan niin normaalitilanteessa. Nyt, nyt, ollaan, ollaan normaalitilanteessa. Siis, se on ollut mun mielestä jotenkin niin kuin tosi kivaa, <laughs> että, et, niin kuin sellaiset asiat, mitä, mitä mä oon lukenut sijoituskirjoista silloin, kun mä aloitin, ja jotka on niin kuin joskus silloin pitänyt paikkansa, niin toimii taas ja, ja tota, on ollut jotenkin, ähm, on ollut mun mielestä hauskaa perehtyä korkosijoittamiseen. Sitten yksi, mitä mä oon huomannut on se, että, että tota, siitä on tosi huonosti saatavilla semmoista niin kuin, äh, semmost, niin kuin tavallisille ihmisille suunnattua sisältöä. että mm. et kun niinku osakkeista meillä on paljon ja rahastoista meistä me, meillä on paljon, mutta sitten kun mä ajattelen, että no okei mä opettelen nyt tätä korkosijoittamista, niin sitten mä oon silleen, että mistähän mä muuten tätä rupean niinku opettelemaan. Tuossa kirjassa mä tota, äh, aika lailla niinku skip paan sitä korkosijoittamista, kun mä kuitenkin sit ajattelin, että suurimmalle osalle, ketä aloittaa sen sijoittamisen, niillä on se asuntolaina. että et niinku ehkä ei nyt sit välttämättä ole niin järkevää lähteä, tota, lähteä tota, ää, niinku korkorahastoihin hirveästi niinku sijoittamaan, mutta tota, mutta kyllä minua se niinku ehkä pikkasen harmittaa, että sitten ihan vaan niinku siis inflaation takia ja sitten niinku semmoisen puskurin säilyttämisen takia, niin ehkä siihen olisi pitänyt käyttää pikkasen enemmän aikaa. Joo, ja siis tätä nyt kun... Kymmenen minuuttia. Niinku rahamarkkinarahastot, money market fundit on niinku, siis tavallaan musta ihan pöljää, että eurooppalaiset sijoittaa tätä pankkitilille, Joo. koska sehän niinku käytännössä, jos on käyttö tili, niin se on nolla duraatio bondi ihan paskalla korolla. Ja sitten jos on määräkaistalletus, niin se on tota, pienempi tuotto kuin tuota, kohtuullisen riskin rahamarkkinarahasto. Mm. Eli pitäkää nyt ihmiset, tota, nyt vaikka jos te muuta keksii, niin ostakaa semmoista tota, lyhyttä rahamarkkinarahastoa. Niin, tota, ja se on sitten, kutsukaa sitä kassaksi, niin Kyllä. kaikki on sitten jo vähän paremmin. Kyllä. Mä, tota, se on ollut yksi asia, mikä on a a niinku helpottanut sitä, tota, sitä, sitä kassan tyhjentämistä, mm. on se, että sitten mä vaan dumppasin sitä osan rahamarkkinarahastoon. Joo, ja niitä löytyy siis ihan nuudentista, löytyy jotain tämmöisiä Evelin-tosi lyhyen koron rahastoja, että niistä voi sitten aloittaa ja katsoa sitten, kuin yritysriskiä vai ei. Mutta tätä, sitten pitkässä päässä duraatio niin kuin tavallaan se iskee, että jos se korko käyrä liikkuu paljon niistä saattaa tulla tappioita, mikä on niin kuin ihmisille kyllä niin kuin hyvin vaikea ymmärtää, että miten korkorahastosta tulee tappio korkojen niin tuota, ää, noustessa. Niitä, niitä, on jotenkin inhimillisesti hankalampi mm. ymmärtää kun sitä niin kuin sitä osakkeiden sielun elämää. Että se on, siinä on Joo. se... No tata, Esa, sulla oli parikin kappaletta sitten taas tästä osinkoharhasta. Mulla oli tuo osakesäästäjien tätä, keskusliiton toimari tuota, Viktor Snellman, niin siinä sitten maristiin, kun pieni piensijoittelen 25,5 prosenttia ve- veroa tuota, osinkoveroa, kun AY-jäyhät saa 0 prosenttia. Ja tuota jonkinlaiset holdarikikkailijat saa sitten vähemmän. Mm. Mutta tätä. sulla oli sitten vähän semmoista, että ehkä se osinko on yliarvostettua. Joo, ja ehkä se tulee just siitä, että no okei, okay, on eri tapoja luoda arvoa, niin kuin vaikka omien osakkeiden ostot ja nämä, jotka saattaa olla oikeasti verotehokkaampia, mutta kun suomalaisilla on tietynlaisia traumaja, just sieltä Nokia ajoilta niin aina, aina kaivetaan esiin Nokian omien osakkeiden ostot ja <laughs> kuinka olisi pitänyt tehdä rahalla jotain muuta. Ja sitten just tuon osingon puolesta muuten, niin kun se ei tosiaan ole kauhean verotehokas. Se itse teki jotenkin silloin oman sijoitusuran aikana sen, sen virheen, että niin seurasi tosi paljon sitä osinkovirran kasvua, koska se on semmoinen tosi just reaalinen asia, mitä voi mitata ja nähdä. Ja se, sen takia minusta tuntuu, että se on tosi monelle helppo. Mutta toki, niin kuin mä sen kirjaskin käyn läpi sitä, että kyllähän niin esimerkiksi Helsingin pörssissäkin yli 50 prosenttia historiallisista tuotosta on tullut Mutta mä en tiedä, kertoo se enemmän suomalaisista yhtiöistä ja siitä, miten ne luo arvoa, kuin siitä, ja miten ehkä niiden liiketoiminnan mallit toimii, että he jakaa sitä osinkoa pois sen sijaan, että he investoivat sen siihen liiketoimintaan. Että tämähän on sinänsä ikuinen dilemma, että miten sitä jaetaan. Mutta kyllä niin itsellä ainakin parhaat sijoitukset on ollut niitä, jotka ei oikeasti maksa osinkoa. Va. Niin ja sitten se on tämä taaksepäin käyttää eteenpäin katsovat tällä hetkellä osinko tuottohan nousee kohisten, koska jakaja eli kurssit tulee alaspäin ja se historiallinen osinko on jo maksettu, niin just tavallaan täh. tulee tämmöinen harha, että oho nythän nyt on tota, verrattuna korkoon, niin on 12 prosentin tuottoa, että nyt tuota lisää. Joo just ja just niin alkoi oma, oma sijoitusura alkoi just näin, eli oli. Mä aloitin finanssikriisin aikana 17-vuotiaana, eka sijoitus oli rautaruuki. Niin mahdollisimman syklinen yhtiö, joka jako edellisen vuoden osinkoja, ja sitten se oli jotain, just jotain 14-5 prosenttia se osinkotuottaja, sitten mä sanoin, että on täydellinen sijoitus, se on kaikki aika mun tyyli <laughs> <laughs> prosenteissa, se on jo se sokeuttaa tosi helposti, jos ei mene syvälle niin ja ymmärrä sitä, mistä ne tulee. Niin ja sitten kuitenkin löytyy tämmöisiä dividend champion tuota, rahastoja, jotka sitten vetoaa ihmisille, että siinä on sitten sitä varmaa, va, varmaa komponenttia. Eli, mutta on se tietysti cash is king, että se lyhyen aikavälin kassavirta ja kyky maksaa osinkaan kertoa jotain yrityksen taloudesta kyvystä. Ainakin se ensin, ensin eteenpäin katsova multi, tai tuota, dividend yield kertoo, jos se on niin veikattu oikein. Joo, ja just se, että niinku, kyllä kuin, tulee hyvä mieli. Sehän siis se on sen ihan psykologinen efekti kanssa, kun ne rahat mm. kilahtaa sinne tilille, niin tulee tosi konkreettinen fiilis siitä, että sä omistat ja että vitsi, on siisti. muistan myös, kun omisti Mäkkäriä ja sitten aika kävi McDonaldsissa niillä osinkorahoilla. <laughs> kyllähän siitä tulee tosi hyvä fiilis, mutta se on enemmän sitä fiilistelyä kuin ehkä se, mikä on oikeasti absoluuttisen tuoton. nyt kun niitä saa vielä niinku, tota, niinku ympäri vuoden, niin just huomasin, että Capmanin syysosinkanta oli tullut. No, oh, kiva! <coughs> Ylläri! En muistanut. <coughs> Joo, mulla on siis että, ää, nyt voidaan mennä siihen, että kun osittain kun on investointipankkiiri, niin mulla on tietysti, ää, aivot ja ää, tietysti, salkuttaa aina sisäpiiritietoa, niin, niin tietysti, en voi kaikkea itse oikein sijoittaakaan, ja, tai sitten jos sijoitan, niin sitten joutuu aina miettiä, niin miettimään, että missä ikkunassa mä tämän voin myydä ilman, että tota, joku, joku, sitten tulkitsee sen pahan tahtoisesti. Mutta tota, niin mä oon siitä syystä sitten äh, tota, äh, sijoittanut niin joko kulutehokkaisiin tota, ETFin tai, tai managed fundeihin. Tota. Mutta nyt sitten viime aikoina mulle piti nyt laittaa se 50 tonnia siihen ost niin Mä oon sillä todella veroepätehokkaasti laittanut jenkkiosakkeita lähinnä sinne. Paitsi sitten tota, tämä sun hissi, hissisi, tuota, koneeseen laita, mm. on ihan sen salkun huonoin niinku osake. Niin varmaan joo. Koneen niin piti olla kasvulaatuosake, kasvu, laatu, osake, paskan marja. Niinhän se piti joo, mutta sitten Kiina, Kiina hyytyi, että et mä, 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 mä oon myynyt o, o, osan niin kuin koneomistuksesta, niin ja se, se, se oli kauheeta. Se, jotenkin, niin kuin, niin se, niin, kuin, se on jotenkin niin, niin, niin kuin harvinainen yhtiö Helsingin pörssissä. En pystynyt kaikkea myymään, mutta, tota, mutta kyllähän se on niin kuin vaikea nähdä, että mistä siihen nyt kasvua sitten Kiinan ja jälkeen tulisi. Henrikään ei vaan osa. Siis oli mun, ää, mä olin Lontoossa investointipankki, niin se oli Goldmanilla, kun mä olin Gritsvissillä. Mm -hmm. Investiipankkit ei sittenkään ole hyviä toimia. <coughs> <coughs> no ei vain symppis kaveri. Toisaalta ei se nyt ihan nallakaan tuossa upm että, että. Niin kyllä ne jotkut asiat on vaan parhaitenkin niin kuin <lopitannut> ulottumattomissa, että eipä siihen Kiinan talouteen voi vaikuttaa vaikka tai noihin asioihin. No, sulla on luku siitä siinä kirjassa, että miten sä et voi kontrolloida tota, äh, markkinaa. <lopitannut> Joo, sepä just, ja se on tosi inhimillinen just tarve kontrolloida, siitä Mutta me ollaan varmaan kaikki käyty siis tämä vaihe läpi, jossa joku Japanin tai emerging market, tai Brasilia tuntuu jotenkin niin tosi hyvältä idältä, että siellähän sitä riskiä on, ja siellä varmaan niin maailma kasvaa, ja laitetaanpa sinne, ja mä ehkä tota 30 vuotta sitten pääsin tästä eroon, ja laitetaan nyt ihan vaan niin ylipainolla suorastaan Jenkkeihin rahaa, että en ole kyllä katunut sitä noin pääsääntöisesti. Joo, mä teen <hysy> ton niin kuin aina silloin tällä. Mulla on siis merkittäin niin kuin ylipaino kyllä niin kuin suomalaisittain siellä Jenkeissä, mutta sitten aina välillä tulee semmoinen, että kyllä mun nyt pitäisi niin Kiinaa olla, enemmän ja, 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 ja sitten vaan huomaa, niinku, että en mä osaa tätä peliä. Että, tai sitten mun mielestä se voi olla ihan niinku kiinnostava strategia, että, et menee sitten niinku jonkun managed fundin, eli aktiivisesti hoidetun rahaston kautta ää, jollekin kohdemarkkinalle niinku uskoa siihen, että siellä on joku, joka tästä tietää jotain. Mm. Joo, mulla on esimerkiksi tämä tota, Deryngin tuota, mm. rahastossa sitten Vietnamissa. Että sitten siellä se sitten Petri poimiin poimii niitä toivon mukaan niin käsin. Sitten. Näin, näin, me, näin me, toivomme. <laughs> joo, ja sitten taas toisaalta Lontoon aikoina jo ostin tätä Bearingsin tämmöistä Eastern European Fundista sitten mä olin niin jotenkin, se en tiedä mikään maailman isoin positio, mutta se oli niinku jotenkin pirun vaikea niinku löytää se tota, kontakti, jolla mä olisin myynyt sen. Ja sitten tota, mä olin oikeasti sitten etsimässä sitä, ja sitten tuli tota, Ukrainan sota, niin paljastui, että siellä oli sitten nämä niin Venäjä-sijoituksia, koska sieltä tippui niin kuin 40 pinnaa niin kuin viikossa. <laughs> joo. <laughs> joo. Joskus jopa näin, että näin sitten, mutta, että, joo. mutta siinäkin tavallaan mulla varmaan oli idea siellä joskus, että kyllä tämmönen, niin kuin Eastern European Growth, niin kun taloudet tulee kyllä. ja niin kuin, sieltä sitten osakemarkkinakin nousee. Joo. Niinhän sitä luulisi. <laughs> niin. <laughs> Joo, ja takia ehkä itse just yrittää pitää se mahdollisimman yksinkertaisena on käytännössä vaan Suomeen Yhdysvaltoihin ja just Britteihin. Että ne on niin kuin ne ainoat, koska se, se, omalla tavallaan se poliittisen riski ja just noiden, niiden riskejä, kun ei tunnesta oikeasti niin hyvin. Ja sitten tietysti kun on päivätyö ja kun se on kumminkin sijoittaminen menee enemmän sinne harrastuksen puolella, niin eihän ne niin tunnit riitä päivässä analysoimaan oikeasti niitä todellisia riskejä, niin kuin, mm -hmm. ja ymmärtää sitä, että kyllä se niin kuin sen takia itse on rajannut huomattavasti. Se Britit on aika kiinnostava niin veto, koska siinä on kuitenkin niin kuin Brexit ja, ja niin kuin muuta taustalla, niin tota... Ää, varmasti voisin kuvitella, että arvoa löytyy, jos osaa sitä sieltä hakea. Joo, ja se on tietyt toimialat just. Joo. Se, se, niin kuin, muuten, muuten jo britit en ehkä ottaisi sillä tavalla, että okei, muuten 50 prosenttia britteihin, koska joo. niillä on omat haasteensa kyllä. Joo, mm. joo mulla ei ole mitään sieltä. Ja sitten niiden osinkojen kanssa tuu jotain säätöä? Joo, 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 siinäkin ei, ei kannata osinkoyhtiöihin sijoittaa siellä. Joo, mulla oli toi Ernst Pavel Grönblom tuota, vieraana joskus pohdittiin sitten tätä kasvu vai arvo, ja hän, hän on tämmöinen niin kasvufanaatikko, joka on, olikin tässä siis sykli aikana outperformoitaman niin arvo outperformoi tämän arvon, ja nimenomaan tämmöisellä skaalautuvalla teknologialla, että tota Microsoftit ja Applet ja SaaS, Erbit tuota ja Shopfyt ja muut, muut tuota network externalitit ruletti, mutta taas Taas on vähän maailma semmoinen, että cash is perhaps a king, että, että taas, taas ehkä on semmoinen väliä ajalta tai vähän haisee taas. Joo, mutta toki täytyy muistaa se, että kyllä toi niin kuin se, että voittajat voittaa ja jatkaa voittamista, kyllä mun mielestä se on selkeästi, niin kuin teknologia nyt kehittyessä vahvistunut se efekti, mm. että kyllä se niin kuin, on se tosi jännä, että sä oot oikeasti voinut heittää vain just fang-osakkeisiin rahaa, niin kuin sokkona periaatteessa viimeiset 15 vuotta, jos olet yliperformoinut kaikki markkinat. Mm. <laughs> ja niin kuin ei, ei ole tarvinnut tietää oikeastaan mitään ihmeellistä, vaan just se, että... Ja nyt mun mielestä ihan sama juttu, kun noi, vaikka tulee tekoälyjä, on nyt paljon ollut hypeä siitä enää, niin samat yhtiöt siellä on edelleen. Ja niin kuin on tosi, tosi niin kuin vaikea nähdä sitä, miten sä pystyt oikeasti estämään sitä. Ja yksi teoria on myös se, että nyt kun indeksirahastot kasvattaa osuuttaan kanssa, niin senkin takia enemmän ja enemmän rahaa yeah. valuu sinne käytännössä noihin isompiin yhtiöihin, koska ne on vain isompana painona indeksissä. Kyllä. Joo, siis niin kuin, tuntuu siltä, että niinku, lopettaako tätä mikään muu kuin joku semmoinen standard oil-tyyppinen niin pilkkomisratkaisu. Ja onhan siis, mun, salkusta siis, sen, että Apple on ollut niin kuin, vuosikausia ylivoimaisesti suurin ja, ja ilman, siis aivan, <laughs> aivan, tuurilla tehty ostos silloin aikoinaan. Että... Tällä Grönblumilla oli muuten siis se viittasi tota, Bessenbinderin tutkimukseen, joka semmoinen äh, kävi kaikki niinku, tota, osakkeet läpi ja niinku, klassifioi ne, mitkä on niinku, tuhoutunut matkan varrella ja mitkä on niinku, pysynyt. Ja päätyi siihen, että tota, tämän indeksituoton tota, tekee vain käytössä 4 prosenttia osakkeista. Joo. Ja jolloin sitten tota, tämmöinen niinku, 20-30 yksittäisen osakkeen hajatusteoria niin hajoaa tuohon, jos näin tosiaan on, koska se, silti sulla on pakko olla ETF-haavi, koska muuten, muuten sulta ne pääsee ne neljä pinnaa katiska, katiska Joo. irti. Jep. Ja tämäkin oikeastaan lisännyt mun konvikseni siihen, että kyllä niitä ETF ei nyt kansi olla aika, ja nimenomaan jenkin Joo. kuluisia ETF ei nyt kuitenkin kansi olla, olla niin kuin salkussa, niin kuin ehkä juurikin peruskivenä suorastaan. Jep, en ole eri mieltä. Niin, jos lähdettäisiin tätä nyt sitten tätä, hissiä vähän niin kuin rakentamaan, niin olisiko sitten semmoinen turvallinen suositus, että tota mahdollisimman pienikuluinen tota amerikkalainen ETF, eli tämmöinen tota synteettinen indeksi, rahasto ja tämmöisellä aj ajallisella hajannuksella, eli kuukausi säästämillä. Olisiko tämä nyt semmoinen, että tässä niinku ei ihan kauhean väärin voi mennä? Siinä ei voi ihan kauhean väärin mennä. Tämä tää, tää, tää on niinku ihan tosi kerettiläistä, mutta mä oon ruvennut niinku sanomaan ihmisille, että niistä kuluista, että et niistä ei ole niinku ihan pakko puristaa sitä viimeistä tippaa ulos. Et mä huomaan, tota, että Erityisesti ihmiset, jotka ei halua niinku käyttää tähän aikaa tai ne haluaisi vaan päästä niinku eteenpäin, niin sitten ne voi jopa niinku ahdistua siitä, että onko tämä rahasto nyt niinku kallis vai vai, vai niin kuin mitä, voinko maksaa tästä näin paljon ja sitten ne niin kuin värisee siinä niin kuin 0,2 ja 0,4 välillä tai, tai näin. Ja kun olisi vaan niin kuin tärkeintä, että nyt vaan niin kuin hommat käyntiin ja, ja niin kuin että, että, mun mielestä niin kuin, että niin siedettävillä kuluilla ja silleen, että se on jotenkin itselle niin kuin helposti hallittavissa, niin Tota, niin, ni siitä vaan niinku eteenpäin. Et ihmisillä voi olla niinku yllättäviä ää, tota, äh, niinku, niinku askelmia tai esteitä siihen sijoittamisen aloittamiseen niinku ihan vaan siitä, että no mihin mä nyt avaan tämän tilin ja näin päin pois, mutta, että, mutta et niinku, et, niinku, mä, niinku tuonne suuntaan, että kuhan se vaan tapahtuu niinku nopsasti ja se on myös niinku jotenkin kätevää. Joo, kunhan ei ole sitten joku hirmukulunen yhdistelmä niin tuota, loserin Että... Joo, <laughs> ei, mutta niin kuin sanotaan, että, niin kuin, sanotaan, että pysytään siellä niin kuin indeksirahastojen maailmassa joo, kuitenkin, että, että, niin kuin, joo. että niillä on, niillä on niin kuin vaikea mun mielestä mm. mennä, mennä vikaan. Joo, mutta se on ihan totta, siis mäkin itse asiassa... Tuota, <coughs> kolmelle ensimmäiselle tyttärelle pistin tota 80, niin jotenkin mä vaan nyt sitten laitoin Handelsbankin niin pohjoismaisen management fundin, niin tätä, siinä nyt oli siis niinku vähän lihavampi fiiku ETFssä ETF, mutta de facto sitten kun mä oon kahdelle ää, ää, tuota, laittanut tota, sitten ihan niinku äh, tuota, ää, matalakuluisen niin ETF, niin kyllä se performanssi about sama sitten kuitenkin. Ja Tähän muuten siis tämä tämän, tämän niin kuin Viktor Snellmanin kanssa siitäkin, että osakesäästötili niin on täysin tasa-arvoinen niin tuota, lapsen sukupuolen perusteella, että hyvä vanhemmat, että, että, että laitetaan tytöille ihan saman verran kuin pojille tällä hetkellä. Joo, se on hyvä. Joo, ja siis tuosta niin kuluista mun mielestä kannattaa ottaa just huomioon sen, että musta tuntuu, että etenkin indeksirahastot on kumminkin alkanut kasvaa niin kuin suosiossa Suomessakin vaikka viimeisen kymmenen vuoden Joo. aikana, että, niin kuin, että musta tuntuu, että kun se kulu on vähän kumminkin aloittelijalle aina vähän semmoinen hämärä, koska yksi prosentti ei kuulosta paljolta, ja puolitoista niin prosenttia ei kuulosta paljolta mm -hmm. ihmisille, joka ei oikeasti tiedä mistään mitään, jonka takia musta tuntuu, että pankit on päässyt tosi pitkään sillä, mm -hmm. että pidetään puolentoista kahden prosentin aktiivisia rahastoja, koska ei se, ei se vaan tunnu niin paljon, että koska se on vaan se pari prosenttia, mm -hmm. mutta kun sen suhteuttaa siihen tuottoon, niin yhtäkkiä se on 33 prosenttia, 50 prosenttia siitä kaikesta tuotosta. Sen takia mä itse just edustan sitä ehkä perinteistä <laughs> niin esimerkkiä, että mä en, mä korostan tosi paljon niitä kului, mutta just yhden kaverin kanssa juttelin tosi hyvä esimerkki, että hän halusi ostaa indeksirahastoja ja mun suositukset, mä sanoin, okei, okay, no homma on noita, niin sitten mä suosittelen hankin näitä halvempia. Hän otti 0,2 prosenttia yksikköä kalliimmat, koska siinä on käytännössä se vaihtoehtoiskustannus, joka on se vaiva, mm. että niin kuin pitäisi avata uudelle palvelutarjoajalle tiliä ja tällaista. Kun seurassa se, että okei, okay, sense. Että mm. niin kuin tämän, toi on oikeasti ihmisenä, mutta kyllä se, niin kuin se mun mielestä pitää ymmärtää just se, että kaikille 1 prosenttia, puolitoista prosenttia saattaa kuulostaa vielä vähältä, vaikka mm. se ei oikeasti ole. Mä oon niin, että monin aktiivisten rahastojen kulut on myös tullut itse asiassa alas. Että, et ennemminkin on ollut niinku sellaista, että kun on niinku tutkinut jotain aktiivista rahastoja, että oho, kato, het niinku, Alkaa nollalla. Niin. mitä täällä tapahtuu. Joo. Ja on se sitten joskus, tuota, mulla oli hyvä kokemus esimerkiksi laitan tuohon EQ-yhteiskuntakiinteistöön, tein ihan hyvän tuoton siinä ja siinä oli edes muista, mutta varmaan kaksi ja puoli pinnaa siinä, kun tavallaan Joo. niin spessu se assetti luokka eli tämmöiset niin yhteiskunta- ja hoivakiinteistöt, niin se silti kesti se tavallaan niiden tuotto, tuotto sen aika röyhkeänkin palkkion. Sitten. Joo. Ja sitten tavallaan se on myös niin kuin aika kovaa työtä siis ostella jotain niin kuin, tota, sairaaloiden kiinteistöjä ja vuokrata niitä eteenpäin. Että ei se nyt ole ihan, ihan siis se sama, asia kuin ostaa, ostaa, sitten konetta pörssistä. Ei jo. joo. no mutta jos toi voisi olla semmoinen niin kuin helppo, aloita vaikka lapsestasi, koska, tota, koska se, se tavallaan, siinä ei ole niinku mitään syytä hötkyillä, siinä se aikahajatus on täydellinen, mm -hmm. siinä on niinku käytännössä 18 vuotta aikaa niinku vetää. Onko se, on se sitten satanen tai kaksikymppien, eh, niin se kannattaa tehdä, että ajatella käytännössä se toi, tota, lapsilisä. Niin, niin se on, tota, ja, sit, ja varsinkin jos sitten lapsesi on niinku tyttö, niin sitten vielä siitä. Sitten. Eikö sulla ole vähän muuten tätä, että vähän eh, valistuneet vanhemmat pikkasen sulle säästi. Joo, kyllä. Lapsena. kyllä. Niin. Joo, se on ollut aivan ja, niin kuin fantastinen asia, että tuota, tuota, valistunut isä öö, säästi jonkun verran. Mä oon saanut siis lapsena, öö, niin kuin siellä on mä, mulla, mä oon saanut Amersportsin osakkeita, sitten mä oon saanut Orionin osakkeita, sitten mä oon saanut Syppiä ja sitten mä oon saanut Koppia. Ja, tuota, ja sitten siellä on ollut, ja Wärtsilää, tai mikä ei metro. mulla niinku, tota, niitä vanhoja, vanhoja tota, mulla on ollut, mä oon ehkä saanut metraa silloin. Ja tota toi, ää, se, sehän oli niinku aivan, aivan fantastinen asia. siinä vaiheessa, kun mä oon muuttanut omilleni ja tota, oli, ää, niin mä olin asunut vuoden Helsingissä vuokralla, niin sitten tuli ajatus, että kannattaisi varmaan ostaa niin kun, ää, asunto, johon sain opiskelijana lainaa, koska pystyin maksamaan sen käsirahan sitten tota, sitten tota, itse asiassa meritan myynnistä tulleilla, tulleilla tota rahoilla, olisiko ollut joku 30 000 markkaa. Ja, ja sitten sehän on ollut niin kuin mun koko varallisuuden kehityksen kannalta niin kuin aivan ratkaiseva juttu, että mä pystyin ostamaan asunnon, jonka arvo tietysti niin kuin raketoi Helsingissä, niin niin hyvin nuorena, että, että niin minkä ansiosta sitten taas mä olin, mä olin, tosi pitkään kokonaan asuntovelaton, sitten kun mä olin saanut sen maksettua ja sitten mä olin saanut sen kaksi on maksettua, mihin mä vaihdoin. Niin sitten mä pystyin sijoittamaan niin kuin ihan tosi paljon enemmän kuin normaalit palkansaajat, kun multa aina niin kuin, kaikki aina niinku, Ööh, on silleen niin kuin, isä on säästänyt sinulle, sinä olet saanut rahaa, niin se iso asia on oikeasti ollut se, että et mä oon ostanut sen kämpän, päässyt asuntovelattomaksi niin kuin, suht nopeasti, koska asuntojen hinnat niin kuin, nousi niin paljon ja sit mä pystyin niin kuin säästämään ihan tosi tosi paljon sen jälkeen tota, niin kuin asuntovelattomana. Joo, mulla oli mä olin Lontoossa, niin se tuntui niin mielipuolisen korkealta koko sen 12 vuotta, niin missä siinä koko, koko Lontoon kiinteistö kuplan sitten täysin siinä, mutta se olisi ollut itse vähän, siellä on muuten leimavero, tota, älkää vasemmista päättäjät kuunnelko tätä, mutta kun täällä itketään kahden prosentin tuon niin varainsiitoveron poistosta, että saadaan kiinteistö päälle, niin siellä saattaa olla niinku 10 prosenttia. Oikeasti. Kesää, eli siis se tavallaan voi olla kolmen vuoden koko vuokra. Joo. Niin kuin sille kämpälle. Tota, 3,3, jos toi rentaliili on 3,3, niin tota, jos sä lähdet kolmen vuoden sisään niin Suomeen, niin kuin mä olin aina lähtö, yeah. lähdössä, niin tota, ei, ei, kannata ostaa yeah. sitä, koska leimavero söisi jo sen, niin kuin, täs, Just. Se, se, kolmen vuoden niin kuin vuokraidon. Mutta tämäkin on niin kuin, mielenkiintoinen ansa sitten Suomessa tota, sitten, tuota, parannuin tästä asuntosijoittamisvälttelyharhasta, koska mä en tiedä, onko sä Esa vielä tässä, tota, ei osta kämppää, koska osaanko pörssit ottaa paremmin kuplassa vielä. <coughs> ei, kyllä mulla tosiaan just, no mä nyt oon just sitä sukupolvea, että mä, mä pääsin just silloin kämppiin kiinni, kun tyyliin korot oli alhimmillaan koskaan, ja sitten tyyli raketoi heti, kun mä ostin ensimmäisen käyttöön. Mä mä, mä nollakoroista kolme vuotta. kolme vuotta noitti mun asuntolainojen kanssa. Että kyllä tämä on niin tosi tosi erilainen tilanne mun sukupolvelle just sen mm -hmm. takia, että niin me, me ollaan ostettu asunnot kalliilla nollakoroilla, ja nyt mietitään, missä nyt ollaan, asuntojen hinnat on laskenut Helsingissäkin, kyllä. mikä on kumminkin tapahtunut varmaan viimeisen 20 vuoteen. Joo niin kyllä se on tosi hassu, että niin kun, tosi, kuinka, kuinka paljon se vaikuttaa just, että missä kohtaa. Joo, se olisi oon itse ajatellut, että mulla ei itse sijoituslainaa ikinä ollut, että vaikka nekin oli, oli jossain vaiheessa tosi halpoja tavallaan niitä margin osoittaa, mutta mä oon itse ajatellut tavallaan, että asunto on vähän niin aika koska sä lyhennät sitä tavallaan niin kuin, siihen jää se equity, ekwiti, ja sen niin kuin, riskitaso pienenee sinne kämpälle ja vipu pienenee, mutta se on niin kuin, pakotettua säästämistä, ja sitten ehkä se aika hajautus on sitten niin, että se korko korko voi liikkua ylös alas, niin se tavallaan pienet sen riskiä sitten kuitenkin, että mun maailmassa, ja sitten kun se on vel, tosi halpaa velkaa, niin siinä on kuitenkin sitten vipuelementti myös, että se on jotenkin, musta mm -hmm. vaan tuntuu kauhean niin kuin, loogiselta pitää sitä asuntolainaa ja kämppää. Joo, ja just se, kun se, vivun, se kun jos sä lähet just nollasta, niin suurin osa myöskin lähtee, niin sitä vipua ei saa millään mm. muulla kuin asuntosijoituksella, jonka takia se on just oikeastaan ainoa tapa saada järkevästi vipua, niin kyllä mm. ehdottomasti. Niin Plus sitten kannattua. se on ainoa verovapaa pääomavoitto Suomessa, toi, toi, that, tuota. tai no tonnin saattaa osakkeistakin, mutta tätä kämpän saa myydä verovapaana. Eli, eli, se tavallaan kapitalisoituu tämä, tämä voitto siihen kämppään. Joo, mutta siis tota, ää, tuota, aika hajatettu, mahdollisesti jo lapsille säästetty indeksirahasto pienehköillä kuluilla ja, ja sitten tota, mahdollisesti tämä kämpän ostaminen, jos pystyy, mutta sitten tota, näitä mausteita, niin, niin sitten kun, tota, jos nyt lähtee sitten yksittäisiä ostaa, niin osakesäästötili vai arvoisuustili, onko teillä tuohon fiilistä? Mä varmaan lähtisin ihan siitä, että haluuko opettaa sille osinkosijoittamista vai kasvosijoittamista. Tai ihan itelle. <laughs> niin, just näin, niin joka tapauksessa, että miten se näkee, koska joo siis osakesäästötili kumminkin jäi vähän niin kuin sillä puoleen väliin. Mm, niin niitä Niiden lainsäädäntöjen osalta, että ei edes sen 50 tonnin, mikä nyt nostaa 100 tonnin rajan takia, vaan just tämä vero, verotus ja kaikki, mikä siellä tapahtuu. Että niin itsellä mulla ei osakesäästötili just sen takia, koska jos mä laittaisin sinne, maastosi varmaan just 50 tonnilla vai jotain, tai Nordea, tai EU, tai just näitä tämmöisiä supertylsia osinko mitkä varmasti, että sen pystyisi saada oikeasti se verohyödyn siitä sitä ajan kanssa. Mutta sitten muuten, niin mun mielestä arvoisuustili on kaikista paras, koska se, se pystyt tehdä ja se pystyt saada ne myynti, luovutusverot, sieltä voitot, tappiot vähennettyy heti reaaliajassa, niin se on mun mielestä se kyllä siinä. No, mun mielestä tota, osakesäästötili on, se on niinku hankaloittanut sijoittamisen aloittamista, koska nyt ihmiset joutuu miettimään, ok, on totta, että hirveä määrä ihmisiä aloitti sijoittamisen niin tämän osakesäästötili mm -hmm. hurman vallassa ja, ja, ja hyvä, hyvä, näin, mutta, mutta, nyt se on, se on niinku rasittavaa, että nyt sä joudut tekemään sen niinku päätöksen, että niin kuin ennen kuin sä oot ostanut yhtään osaketta, niin sun pitää tietää, että minkälaisia osakkeita sä haluat ostaa. Niin onhan se vähän niin kuin hullunkurista. Että kyllä sen, kyllä, sen, kyllä sen verotuksen pitäisi toimia siinä osakesäästötillä samalla tavalla kuin Applen puhelimet, että se olisi intuitiivinen. Mm. <laughs> Mutta tota, ää, kumman mä ottaisin, niin kyllä mä oon... Ää, tota, Kyllä mä, mä, kyllä, mä, avaisin niin kuin ja ryhtyisin osinkosijoittajaksi, että se olisi sitten niin kuin mun, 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 valinta tässä kohtaa tai sitten mennä vaan niillä rahastoilla, että mun mielestä ihmiset voivat hyvin ajatella, että minä olen sijoittaja, vaikka mä en ikinä sijoittaisi yhteenkään osakkeeseen, että myös rahastosijoittaminen on sijoittamista. Mm. Mä siis menin tota ihan Mä, niin mun logiikka oli, että mä otan semmoisen niin ampaisen sitä 50 tonnista tätä tälle rajalle, että tota, amerikkalaisilla kasvuosakkeilla, jotka ei maksa osinkoa, niin ei tule tavallaan sitä ja. vero -ongelmaa koska tota, niistä maksetut osingot tota, sitten menee kuitenkin verolle, kun Suomessa ei. Ää, ja osittain se toimikin, mutta sieltä se nyt on maata kieltävää radalta laskeutunut kyllä, kyllä tämäkin strategia aikana nätisti siihen 50 reunoille taas sitten, tota, Joo, että. Kyllä se paluu, paluu, keskiarvoon on kaunis ilmiö jo. just siitä, että niin se, usein, usein se tapahtuu, että kun mennään kova ylös, tullaan kova alas. No. Ja kyllä kuin niin esimerkiksi vuoden 2021 aikana mä sain ihan hirveästi kysymyksiä, että mitä järkeä on perusta arvoisuustiliä, koska kaikki osakkeet meni vaan ylöspäin. Mm. Niin se jotenkin ihmiset elisi, Ni, hallusinaatiossa, että, niinku, että niinku osakkeet menee vaan ylöspäin, niin sitten kun mä myyn ne täällä, niin tämähän on pelkkää, mutta sitten just se, mm -hmm. kun niinku on tappiolla ja sitten saa sitä verohyötyä siitä enää, kun se on tappiolla ja se myy tappiolla, niin se, niinku, se tilihän tuli tosi haussuun aikaan, koska Joo. se oli about just silloin, kun korona, koronadippi tuli ja sitten se huuma alkoi siitä. kyllä se ajoitus oli sinänsä vielä niin kuin hyvä ehkä kansankapitalismin kannalta. Mm. Joo. Sitten taas toi tullaan alasilmiön kanssa niin kuin hämäävää. Sullahan siis siitä kirjasta paljon sitä, että tota, puolittuva sarja voi hyvinkin vielä puolittua. <laughs> puolittua <laughs> vielä uudestaan. niin, niin tota, mulla oli nämä, tiettäkö kaverit. Joo. Niin, niin tota, mä nyt otin sitten tota, kun ne tuli haastattelemaan mua investointipankkitoiminnasta, niin tämä, mä sitten jututin sit siitä, että no käyn, käydään nyt läpi niin kuin oikein kaksi semmoista niin kuin oikein stereotyyppistä tai niin kuin, tavallaan nuorisen suosikki, että, että käytiin sitten toi, tota, kuuteen ja revenioon läpi, ja ne oli just niinku tippunut siis muutama viikko sitten sellainen niinku, joku tyyli 70 pinnaa sieltä huipuista, Jumala. ja, ja sitten mä olin ihan sympatia, ja ostin niitä itse, niin tietysti universumi heti rankasi miinus kymmenellä prosentilla mulle siitä, että, että, että älä, älä Suomi kuvittele, että, että jos joku on niinku tippunut kunnolla, etteikö se siitä tippuisi vielä lisää. Joo, just näin. Ja itellä ainakin just kuuteita seurasi niin kuin tosi intensiivisesti. Mä kirjoitinkin kuuteista siinä kirjasta, koska se oli just niin hyvä, hyvä reaalimaailman esimerkki, just kuinka niin kuin mun mielestä ihan perusmediakin lähti mukaan jotenkin niin sokeasti siihen. Mutta kyllä niin sitten itse, kun tuli se oikeasti se lasku siitä, niin sitten mä ostin sitä itse kolmas viides silloin joskus viime vuoden lopussa, kun mä totesin, että okei, no nyt tää on taas ylireagointi toiseen suuntaan. Joo. Kyllähän se niin toimii molempiin suuntiin ja silloin ehkä pitää vähän katsoa sitä, että niinku mikä sentimentti oikeasti pörssissä menee. Joo. Näin on, mutta tota, joo se tavallaan tämmöinen niin momentum tai trendisijoittaminen jotenkin tuntuu aika, aika turhalta, turhalta sitten. Että, että. No, mutta momentum on siitä mielenkiintoinen. Mä en sitten, niin en mä momentumia harrasta, mutta se, musta tuntuu, että siinä on varmaan eniten niin kuin, oikeasti akateemista dataa sen kanssa, että se toimisi että niin kuin just momentum toimii. Ja musta tuntuu, että jotenkin viimeiset 15 vuotta on varmasti vahvistanut sitä entisestä. Niin, sen takia. ja jos sen niin kuuteen momentumin kanssa meni 80-170, niin, niin se toimii ihan hyvin, kunhan vaan niin kuin, ajoissa kyydistä pois. Että, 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 että. Niin, sulla oli Esa muutama multipeli, eli siis ne, jotka ei tiedä, niin on yritysarvo ja se on joku velaton kokonaisarvo tai osakekannan markkina-arvo. Öö, onko näistä niin kuin jompikumpi on mielestä mielekkäämpi? No, kyllä varmaan niin kuin, se riippuu toimialasta, mm. Joillekin se, että joillekin, se velka on aina vain työkalu, mutta sitten taas toisella mielessä Apple on hyvä osake just siitä, että Apple vaan ottaa velkaa, että ne voi ostaa omia osakkeita ja niin kuin se on aika, se aika etuoikeutusasema ase, semmoisen yrityksenä, että sä voit tehdä tällä koska se on kassavirtaa vaan niin vahva. Mutta kyllä mielestäni niin mun mielestä reaalisempi on aina yritysarvo eli just se EV. Mm. EV on aina mutta mielestä se realistisempi ja kyllähän, niin kuin, jos just puhutaan vaikka niin kuin yrityskaupoista tuommoisesta, niin sehän, sitähän sun pitää katsoa, Joo. koska sitten tulee se lasti mukana, että eihän se yritys ole pelkästään se markkina-arvo. Ja jos otetaan se velatan kokonaisarvo, niin mikä sun mielestä on niin kuin hyviä, hyviä multippelejä? Toi on vaikea sanoa just sen takia, koska se riippuu niin paljon just siitä, että missä, missä oikeasti mennään sen kasvun kanssa ja niin kuin mikä, mikä on kasvuprosentti vuodesta toiseen. Että niin kuin mä en ehkä siihen just naulais, <laughs> naulais on, niitä lukuja. Mulla olisi siis investointipankkitoiminnassa niin ylivoimaisinta, että Yleismultippeli on tätä, EV kautta EBITDA, eli tota velaton kokonaisarvon käyttökatteella. Että siinä tavallaan se ei ole rahoitusrakenne eikä poistorakenne vaikuta siihen. Tata, niin se, se, on tata, tavallaan semmoinen niin puhtain, puhtain, multipeli. Ja, mutta sitten tässä tota kasvuosakkeissa ja varsinkin niin jatkuvan laskutuksen ohjelmistopalveluyhtiössä, niin tätä, tätä, ää, jatkuvan laskutuksen suhde, tätä arvon suhde jatkuvan laskutukseen, niin tämmöinen tätä, multipeli käytännössä sales multipeli tuli, tuli sitten tuota, muotiin, mutta ne on laskenut aika rajusti sitten. Että. Tämmöiset ja sitten tietysti klassiset price earnings, tuota, ja, ja tuta, osinko tuotto. <tohjat> <Sous. tohjat> <tohjat> Joo, mutta niillähän sitten pystyisi niin kuin vähän näkemään sitä syklistä liikettä, että jos tavallaan ne vaikka ruvetaan niin kuin liikaa katsoa tota, liikevaihtokertoimia, niin se sitten voisi olla joku tulppaani indeksi tota, hälytin. Joo, mä, mä, kun mä mietin, että haluanko mä lausua jotain niin kuin osinkotuoton puolesta, että ehkä niin kuin, että sitten kun on, mä ajattelen, että tässä kun on niin kuin pitempään niin kuin sijoittanut ja katsellut vaikka näitä samoja tuttuja niin kuin suomalaisia yhtiöitä, niin tota, kyllähän siellä niin kuin, että, että, niin kuin historiallisesti niin kuin, jos me ajatellaan nyt vaikka niin kuin metsäyhtiöitä, ja, ja jotka niin kuin maksaa, ää, maksaa, perinteisesti niin kuin aika, aika, hyvää osinkoa, niin kyllähän se, se niin kuin osingon taso kertoo jotain myös siitä niin kuin arvostuksesta, mikä on. Että, että ää, niin siis toki, toki siis <coughs> kyllähän siellä voi niin kuin ansojakin olla, mutta mutta tata, en, en, mä niin kuin ajattelisi, että niitä mitenkään niin kuin aivan mahottoman hankalaa kiertää, että, että, että se osinko ansa on aika niin kuin helppo mun mielestä paljastaa kuitenkin. Joo, ja se on ehkä just se, mitä Sami sanoi siitä, että niin kuin eteenpäin katsova versus taaksepäin mm. katsova, että se on just, sehän, sehän, on se, mutta just se, että kyllä se saattaa monessa kohtaa ehkä niin kuin sokaista ja etenkin niin kuin alo, aloittelevia silloinhan se on niin kuin se isoin ansa, mutta niin joo, kyllä, niin. sitten kun on sijoittanut pidempään, niin joo, siinä kohtaa niin sitä pitäisi pystyä välttämään. Niin. Niin ja, ja sitten niin tietyt samat yhtiöt, niin niihin muodostuu myös niin jonkinlainen perspektiivi, että että mistä nyt niin kun, mistä menee. Mut oli, mä menisin nostaa niinku, silloin kun mä aloitin, niin kauppalehden palstoilla puhuttiin sellaisesta tota yhtiöstä, kuin Seadrills oli sen ajan niin meemi, osake, meripora. Ja tota, en, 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 mutta kyllä mä osasin senkin välttää, että, että lähellä oli, mutta ei osunut. Joo, ja Seedrill on mun mielestä tosi hyvä esimerkki siitä, koska siinä on hyvä esimerkki kuinka moni ei onnistunut välttää sitä, koska Joo. sehän oli monia kuukausia, mä muistan just seurasta silloin, niin Nordnetin ostetuimin listalla. Kyllähän niin se oli se oli semmoinen ihan selkeä. Joo. Ja oliko, oliko tämä semmoinen että teki hyvää tulosta, kun se ei tehnytkään? Ää, musta tuntuu, että heillä oli hirveän iso velka, <laughs> tosiaan kun he vuokrasi öljynporauslauttoja, mm. niin sitten se oli just sillä tavalla, että okei, no kun yksi lautta ei menekään yhtäkkiä kaupaksi, niin käytännössä koko niin kuin se yhtälö siinä hajoaa täysin. Et se, ja siellä oli just jotain, se taisi öljyn hinta just laskea silloin Laskia. niin kuin nopeasti, nopeasti just, niin kuin mä muistan, kun se oli vuosi 2013 14 tyyliin silloin. Jotain sellaista, siitä, on, siitä, siitä, siitä on aikaa jo jonkun verran, niin siinä aika, aika moni poltti näppi, se ja. Myös suomalainenkin sijoittaja. Joo, tässä on muuten tota, nyt jos tämä lama, lama tota pysyy vähän pidempään, niin muistaakseni tota, ruotsalaiset aina niin ratkaisu nämä ongelmat tekevät merkkarianteja, eli merkintä anteja. Että sitten tavallaan, tulee huono tilanne, niin sitten pienennetään sitä vipua keräämällä lisää, lisää mutta Suomessa niitä on kyllä vältelty näitä, näitä merkintä kyllä tosi paljon. Meillä on muutenkin kyllä vähän ehkä turhan köyhät, köyhät sijoittajat. No, tota, kun sen saa sen ää, tota, niin pyörimään, niin kannattaako sitä teidän mielestä sitä tavallaan viilata vai ottaa, rakentaa sen päälle, heittää oma kassavirrasta uusia palikoita, että mikä teidän filosofia siinä on? Mun mielestä se ehkä riippuu just siitä, että mitä haluaa. Että niin kun just, jos sijoittaa pelkkiin indeksirahastoihin, mun mielestä siitä voi oikeasti vaan ostaa ja unohtaa tehdä tämän klassisen, että sitten kun niitä tarvii, niin that's fine, eikä niin sijoittamista ei tarvitse oikeastaan ajatella, koska nyt etenkin kun se pystyy automatisoida vielä sillä tavalla, että kaikki tapahtuu automaattisesti, niin se on tosi ees. Mutta sitten jos haluaa mennä oikeasti syvemmälle ja sijoittaa osakkeisiin ja sitten oikeasti tutustua siihen maailmaan, koska ja sijoittamisen maailma on ihan super että siinä on paljon muita hyötyä kuin se, että saat euroa lisää tilillä. Niin jos sitä haluaa tehdä, niin Sit voi mutta kyllä mä itse, kun edelleen on semmoinen absoluuttisen tuoton metsästäjä, niin yrittää silti pitää keskittymistä sillä lailla, että se ottaa niihin, mihin uskoa, eikä just tee sitä, että <tosikin> se ottaa niin tosi, tosi laajasti niitä. Tota, mä oon hiukan semmoista niin ostaja-unohda-sijoittamista vastaan. Ää, varmaankin indeksirahastoissa se on ihan, ihan ok. Ää, osakkeissa se on mun mielestä... Vaarallinen, turhan paljon äh, mainostettu strategia, koska tota, maailma muuttuu niin hirveätä vauhtia nykyisin, että tota, se on niinku kurjaa, jos sä jaat niinku ostat ja unohdat telian osakkeet sinne <tosilut> niinku, ö, tota, ihan sama kummalle tilille. se, se, lopputulos ei ole niinku hyvä ja, ja, ja kun se on kuitenkin semmoinen keissi, että siitä niinku ajattelisi, että, et niinku liiketoiminta kuitenkin niinku, sen pitäisi olla aika vakaata, naapurilla naapurilla Elisalla on, niin, niin se on just semmoinen, mitä on niin kuin tosi helppo jäädä niin kuin holdaileen ja, ja, ja sit vaan niin kuin syvemmälle vaan putoo puukko. Niin tota... Uh, et Kyllä kyl, kyl niihin niinku kuuluu se, että, että sitä niin, nii, mä, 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 tykkään puhua siitä niinku sellaisena niinku puutarhana, että sitä Sä pitää, vihreästä kyllä, et sitä, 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 sitä niinku pitää hoitaa kuitenkin sitä salkkua ja sitten tulee tietysti myös ihmisen tarpeet muuttuu tosi paljon. Et mä oon itse sellaisessa varmaan sellaisessa käännekohdassa elämässä, että mä oon nyt 46. Juu, nämä numerot on mulle vaikeita, yllättävän vaikeita sijoituskirjailijalle. 46 ja tota toi, Et mä oon niinku ensimmäistä kertaa nyt niinku ruvennut miettimään, että hei, että, että ehkä mä haluan ottaa riskitaso alaspäin, että, että ehkä mä en halua sadan prosentin osakepainoa ja, ja sitten niinku tänä vuonna sinne on tullut korkoja merkittävästi ja, ja, ja mä luulen, että että, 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 tälleen mennään tästä sitten niinku eteenpäin, että, että tuota, ja, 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 se on yksi syy tehdä siihen muutoksia, että tarpeet muuttuu. Niin, klassinen portfolioteoriahan sanoo, että niin kuin funktiona pitäisi pienentää sitä tätä osakepainoa ja senpä vuoksi juuri niinku, ä, omille lapsille niin tätä ilman muuta sataprosenttisella osakepainolla mm. vaan niinku, täys, täydellä kaasulla ja sitten tätä omassa nuoruudessakin voi hyvin mennä ja sitten tosiaan, että jos tarvii sitä niinku, elää sillä, sijoitusten kassaveroa, niin sitten se on melkein pakkokin muuttaa vähän sitä riskiprofiilia niin kuin matalammaksi, ja plus sitten tota verot laskea, että siis joskushan kannattaa niitä punaisia osakkeita myydä ihan vaan, tota, että, että saa niin kuin tappioita sinne, ettei niin kuin vahingossa maksa sitten tätä turhaa veroja. Joo, sepä se just osakesijoittamisessa. No ei kannata tehdä autopilotilla, koska se nyt aina, aina, aina ajaa turmioon käytännössä. Mutta jos noiden niin kuin indeksirahastojen suhteen, niin sen takia se on, se on mun tosi kiva, koska niitä pystyy kasvattaa just niin pitkään kuin haluaa kasvattaa. Eli just kun just ehkä, ehkä, niin kuin elämäntilanteen jää mukaan, niin sitten mm. niitä tulee just muokattua, miten haluaa muokkaa. Joo. No nostakaa nyt vielä kirjastoja jotain, jotain tota, teemoja, mitä siellä on. No mulla varmaan, jos, kun mä käsittelen paljon niitä kognitiivisia vinoumia, eli just nämä, mitkä on Kahnemanin, Kahnemanin, kirjasta monesti tuttuja, niin ehkä sieltä mun mielestä mielenkiintoisempia ja ehkä yleisempi, mitä nyt tässä ei ole, tässä ei ole puhuttu jonkun verran niitä sivuttu, on esimerkiksi tämä vahvistusharha. <laughs> eli just tämä, että kun me otetaan sijoituksiin, me valitaan sijoituksiin, niin sen jälkeen me ruvetaan etsimään tietoa, jotka tukee sitä tietoa sille, että tämä on hyvä sijoitus ja me kaikki tehdään sitä jonkun verran. Ja se on mun mielestä tosi tärkeä tiedostaa, että me kumminkin imetään kaikessa elämässä, niin sijoittamisessa kaikessa muussakin enemmän sitä positiivista tietoa ja sitä meidän vakaumusta tukevaa tietoa. Ja se on semmoinen tosi, tosi tärkeä asia, mikä pitää välttää, koska muuten just esimerkiksi niihin putoaviin puukkoihin tarttuminen on kauhean helppoa, koska sä aina löydät jokaisesta tietoksesta löytyy syy ja joku näkökulma, että miksi tämä kannattaa. Ja aika monesti saatat olla väärässä. Ja se, mm -hmm. ja se että jos lauma huutaa jotain, niin se ei tarkoita kanssa, että ne on oikeassa. Että se, se, se just, että niin kuin pystyy opettelemaan niin ja ajattelee itsenäisesti. Ja just ehkä sen laatikon ulkopuolelta, niin se on mun mielestä tosi tärkeä. Joo, Joo mä luin joskus nuoren Market Wizards-kirjan, niin siinä yksi traderi tätä, käänsi tätä sen eh, ohjelmallisesti sen screenin toisinpäin, että se se alas- ja ylös harha niin niin negatoituu siinä, että ylös onkin alas ja alas on ylös. Niin just näin. Ei, ei tavallaan tule sitä... Tota, psykologista vaikutusta siinä. Joo, just niin jos miettii ankkurointia vielä, just, että niin Asettuu johonkin numeroon kiinni ja sitten katsoo sen mukaan, että okei, tämä osake oli 20 euroa, nyt se on 10 euroa, niin tämähän on tosi, tosi halpa. ja Tämähän mm. tapahtuu kaikilla, just mä referoin monesti, montaa tutkimusta siinä, että sitä on tutkittu just kiinteistövälittäjillä, sitä on tutkittu osakesijoittajilla, just niin kuin ihan rahastohoitajilla, kaikilla. Se ei koskaan katoa se ilmiö. Eli just se, että vaikka ankurointin tietää niin kuin about kaikki, jotka niin kuin sijoittaa, että se ilmiö on tuttu, mutta silti sitä ei pysty välttämään. Et ehkä just se, että tuossa Kahnemanin uudessa kirjassa, siinä on, onko se Nois, taitaa olla nimeltään, niin siinä hän käy just läpi sitä blind, niin kuin bias blind spotti, että niin kuin, vaikka me tiedettäisiin se, että me, me monesti luullaan, että kun me tunnetaan kognitiivinen vinouma, niin me pystytään välttämään se sillä, mutta sehän ei ole näin. Hmm. ja se oli muuten vähän tylsempi, että siis tämä Kahnemanin tätä, tinkään, äh, tai tätä, niin kuin, Klassikkokirja, siinä oli tämä hidas ja nopea tota, prosessi, niin pohtiva ja intuitiivinen prosessi. Ja, sitten, tota, joo, mutta tämä, tota, toinen ei ollut niin, niin hyvä. Ei, joo, samaa mieltä. <laughs> sama se, jäi vähän, se oli semmoinen paksu, mutta sitten siitä oli silleen, että mulla oli ehkä kaksi asiaa niin, käsin siitä. Ne, niin kuin. Ensimmäisen sivun tota, noin, tota, toi ampuma-hajaumat äh, jäi mieleen siitä niin entäs Merja, mitä sieltä? jouduin miettimään, että, että, että miten mä haluaisin nostaa esiin. Ja tällaisessa... Mä, mä esiin, mä palaan niin puutarhan hoitoon mm, jälleen kerran. Vihreitä Puutarha asioita. on taas mielessä. Tota, Sijoittamisen aloittaminenhan on kaikille niin kuin vähän niin kuin sama, samanlaista. Joku, mä oon joskus kuullut sellaisen niin kuin vertauksen, että tota, Tota, kaikki perheet on niinku onnellisia samalla tavalla, mutta, mutta tota, niinku onnettomia omalla tavallaansa. Ja se sijoittamisen niinku jatkaminen on niinku tavallaan sit se, o, se, niinku se, onneton vaihe, että et kaikki voi niinku, a, niinku aloittaa kätevästi, niin sä ostat muutaman osakkeen tai sä ostat niitä indeksirahastoja ja, ja sulla on joku ajatus siitä, että mitä sä teet. Ja sitten jotain ehkä menee niinku pieleen, jotain ei ehkä meekää silleen, kun sä olit ajatellut, että se menee. Ja, ja, ja sit sun täytyy ruveta tekemään niinku jotain uutta tai korja korjaamaan jotain, mitä siellä on tapahtunut. Ja siihen onkin niinku jotenkin paljon vaikeampi saada... Ää, niinku, neuvoja, apua ja, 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 ja niinku ideoita, että mit, mitä mä niinku, nyt sitten teen sen jälkeen, kun mä oon jo niinku, aloittanut. Ja, ja, ja se on niinku, semmoinen, tota, mi, mihin niinku, yritin kirjassa löytää sellaisia niinku, <laughs> niinku, käyttökelpoisia uh, neuvoja, että mitä, mitä voi niinku, tehdä sen jälkeen, kun on jo aloittanut. Joo. Hienoa, mulla on ollut vieraana Esa Juntunen kirjastaan, viisas sijoittaja ja tunne itsesi ja sitten Merja Mähkä sijoittajaksi noin, viide, noin, viidessä, noin viidessä tunnissa. tunnissa. Kiitoksia. No niin, ja mä ehdotan, että mennään tuonne mun sisäpiirin puolelle ja taas finanssivalvolle tiedoksi. Siellä ei puhuta mitään sijoitussuosituksia. niin käytös vähän ehkä että meidän tätä arkkitehtuuria läpi, että mä ainakin voisin mainita, minkälaisia palveluntarjoajia sieltä löytyy ja voidaan keskustella vaikka tuotteista. Niin esimerkiksi mulla on mun eläkerahasto on Englannista, niin Morningstarin pyörittävä. tällä, niin tämän tyyppisiä asioita. Kävisikö tämmöinen? Jos kuulostaa hyvältä. Käy hyvin. No niin, siellä nähdään.